Emma tässä, morjesta. Ja tervetuloa mukaan Asettautu-kanavalle. Tuossa muutama viikko sitten, kun me julkaistiin video reserviläisen hätälippaan vaihtotekniikasta nimenomaan rynnäkkökiväärillä, niin siihen videoon tuli tosi paljon kommentteja sekä puolesta että vastaan, että miten hätälippaan vaihtotekniikka ihan oikeasti pitäisi tehdä. Osa oli vahvasti sitä mieltä, että se pitää tehdä vahvalla kädellä, eli asekädellä. Osa oli taas täysin päinvastaista mieltä sitä mieltä, että eikö se pitää ehdottomasti tehdä tukikädellä, koska se on nopeampi. Ja kaikkia muita kommentteja, kaikkien näiden kommenttien välimaastosta myös. Jolloin mä ajattelin, että sen sijaan, että lähdetään tähän juupa-seipäs-keskusteluun, että se on näin sen takia, koska minä sanon niin, niin otetaan tilaisuudesta vaari ja tällä videolla testataan, että mikä näistä tekniikoista oikeasti on nopeampi kuin toinen. Ja myös se, että onko joku tekniikka myös vähän varmempi kuin toinen. Jolloin me saadaan sitten, ei nyt ihan täysin puolueetonta dataa tästä aiheesta, mutta jonkinlaista empiiristä tutkimustulosta siihen, että mitä eroja näiden tekniikoiden välillä ihan oikeasti on. Ja sitä kautta toivottavasti saadaan myös jonkinlaista pohjaa tälle iäikuiselle keskustelulle siitä, että mikä näistä tekniikoista nyt sitten ihan oikeasti on parempi. Ja ennen kaikkea, miksi? Ne tekniikat, mitä me tänään tullaan käymään läpi, liittyy hyvin pitkälti AK sekä sitä kautta sitten Suomen rynnäkkökiväärin hätälippaanvaihdon erityispiirteisiin, eli toisin sanoen, miten tämmöinen vempele kannattaa ihan oikeasti kaikkein tehokkaimmin vaihtaa sinne se tuore lipas. Nopea kertaus se, että hätälippaan vaihollahan tarkoitettiin sitä, että teillä on tyhjä lipas aseessa ja pesä on tyhjä, eli ase on täysin tyhjä ja teillä on hirveä kiire saada vaihdettua sinne tuore lipas sisälle ja ladattua se ase, jotta te pystytte jatkaan toimintaa. Ja sen takia me tänään pyöritään tässä kontekstissa, eikä oteta ollenkaan kantaa esimerkiksi niin sanottuun taktisen lippaan vaihtoon, missä me otettaisiin se käytetty lipas talteen, vaan kaikissa näissä tänään käytävissä tekniikoissa me dumpataan tämä vanha lipas pellolle tätä aseesta, laitetaan sinne uusi sisään ja ladataan se. Tehdään se vaan useammalla eri tavalla. Eli ne tekniikat, mitä tänään tullaan käymään läpi, niin ihan ensimmäinen iso keskusteluaihe on aina se, että tehdäänkö se lippaanvaihto tällä olalla vai tehdäänkö se kainalussa. Niin testataan ihan oikeasti, että millainen aikaero kautta varmuusero näiden kahden tekniikan välillä on. Sitten se seuraava keskustelu on taas se, että haetaanko me se uusi lipas vyöltä ennen kuin me vaihdetaan sitä, dumpataan tätä vanhaa lipasta sieltä aseesta, vai dumpataanko suoraan vaan vanha lipas pellolle ennen kuin haetaan se uusi lipas. Niin se on se kakkoskohta, mikä testataan. Ja sitten me testataan vielä lisäksi se, että kumpi käsi ihan oikeasti on nopeampi oikeakätisellä ampujalla, eli tässä mun tapauksessa vasen käsi vai oikea käsi, eli asekäsi vai tukikäsi osana sitä hätälippaan vaihtoa. Niin aletaan käymään näitä tekniikoita läpi. Me demoon nämä jokaisen näistä tekniikoista eri nopeuksilla, tai eri tekniikat samalla nopeudella, eli kaikissa näissä tekniikoissa lähtökohtaisesti niin lähelle kuin minä vaan pystyn inhimillisesti sen tekemään, niin lähtökohtaisesti jos ajatus olla sama liikennopeus, jolloin ne aikaerot tulee nimenomaan tehtävästä tekniikasta ja tehtävistä asioista, ei siitä, että minä tietyssä tekniikossa liikun nopeammin kuin toisissa. Sen lisäksi hyvä puoli tässä asiassa on nyt, miksi käyttää minua tässä nyt niin kuin koepossuna tässä asiassa, on se, että mä en juuri ammu AK:lla. Siis totta kai jonkun verran, koska pitää, mutta minä en tykkää näistä. Niin jos saan vaan valita, niin nämä ei ole ne vehkeet, millä me reenaa, jolloin mun tapa tehdä näitä asioita ei missään tapauksessa ole sellainen, että joku tietty tekniikka olisi mulle miljoona kertaa tutumpi kuin toinen, jolloin siinä tekniikassa saisi aikaeroa. Aika ei tuo suhteessa muihin ihan vaan mun taustasta johtuen, jolloin aika lailla näissä kaikissa niin pystytään oikeasti saamaan semmoista suhteellisen luotettavaa vertailukelpoista dataa. Mutta mennään niistä siihen ihan ensimmäiseen tekniikkaan, joka tässä tapauksessa on se, että ammutaan tai vaihdetaanko me se lipas täällä olalla vai vaihdetaanko me se täällä kainalossa. Ja aloitetaan nimenomaan sillä olalta lataamisella. Ja sit kainalusta. Noin, niin kuin huomaatte, niin on siinä ero, että lataako sen tältä olalta vai tuoko sen tuonne kainaloa.
Varsinkin jos otetaan huomioon, että tässä demossa niin mulla oli liikennopeus sama myös siinä esiin siinä kainalon tullessa, tai kun sitä asetta tuotin pois sieltä olalta, koska fakta on kuitenkin se, että jos mä lähden hakemaan sitä tuoretta lipasta täältä, tällä kädellä, niin mähän voisin tämän nopeuttaa tämän kainalon tuomisen ilman, että se varsinaisesti veisi ylimääräistä hirveästi tai toisi ylimääräistä aikaa, koska mä teen joka tapauksessa tällä kädellä jotain ylimääräistä, kuten on hakemassa sitä uutta lipasta. Eli siinä mielessä noin rauhassa tehtynä, niin se kainalon aseen tuomisen lisää ekstra aika ehkä vähän ylikorostuu, mutta on siinä ero. Eli näillä vauheilla, mitä nyt tehtiin, niin jos meni noin 4 sekuntia, vähän reilu 4 sekuntia meni siihen lippaanvaihtoon silloin, kun se oli olalla, niin nyt kun se tehtiin kainalosta, niin se oli vajaa 5 sekuntia, että se on joku 80 ehkä suunnilleen tuli ekstra, että on se ihan merkittävä ero kuitenkin. Jos otetaan huomioon, että kyseessä on kuitenkin hätälippaanvaihto, missä on oikeasti ihan Jeesuksen kova kiire. Se taas sitten se argumentti siitä, mitä porukka paljon esittää, että se ase pitäisi pitää täällä olalla sen takia, että sulla on piippulinja sen kohteeseen päin, niin sitä minä en allekirjoita, en tippaakaan. Koska ensinnäkin, jos sulla on tyhjä ase, niin mitä hyötyä siitä on? Ja toisekseen, kuka sitä on sanonut, että se kohde pysyy paikallaan, tai sinä pysyy paikallaan, tai että tilanne ei muutu, tai siellä useampaa kohdetta, tai mitä ikinä. Niin tavallaan se on semmoinen niin kuin äitin kellariargumentti, että se pitää pitää se ase sinne maalialueelle päin sen takia, että se on jotenkin niin kuin taktisesti oikein. Mutta ihan puhtaasti, en ota nyt taktiikkaa sen tarkemmin kantaa, mutta ihan puhtaasti tekniikan näkökulmasta, niin kyllä se on nopeampi pitää siellä olalla kuin tuoda se kainaloon, varsinkin tolleen tasavauhtisena tehtynä. Mutta se mikä tuossa on selkeästi ero tuossa kainaloon perään tuomisessa versus sitten täällä olalla tekemisessä, niin kaksikin asiaa. Ensimmäinen on se aseen kontrolli, eli nyt jos mun tarvitsisi liikkua, vaihtaa paikkaa, vaihtaa asemaa, vaihtaa asentoa, tehdä mitä ikinä, niin se aseen kontrolli täällä on tosi huono, kun se on täällä kainalossa, niin se on aika hyvä, me pystyy vaikka juoksemaan, koska aika harvoin lähtökohtaisesti kuitenkaan hätälippaanvaihtoa tehtäisiin paikalla. Eli siinä mielessä tässä on, tämä tuo ekstra kontrollia, tämä perääntuminen kainaloon, vaikka se näköjään vie vähän ekstra aikaa. Toinen pointti siinä on se, miksi itse tykkään siitä, että tämä perä on täällä kainalossa versus aseen tuolla olalla, niin on se lippaanvaihdon varmuus. Eli nyt huomasitte tuossa, että kun mä tein sinne lippaanvaihtoa tällä olalla, niin muutaman kerran kävi sitä, että se ei aina osu tuonne ihan suoraan tuonne oikeaan kanttiin, tai se menee vähän ohi, kun se on kauempana minusta tuo lipaskuilu, ja mulla ei minkäänlaista kykyä nähdä sinne lipaskuilun sisään. Nyt kun me tuodaan se tähän kainaloon, niin mulla on vähän parempi kontrolli myös visuaalisesti siihen aseeseen sitä lippaan syöttämistä varten, jotta se syöttyy sinne siten, kuten AK-lippaan kuuluu, eli etureuna eka ja sitten kanttaamalla. Jolloin lippaanvaihdon varmuuden näkökulmasta sanoisin, että tämä kainalossa oleminen on parempi. Liikkumisen kontrollin näkökulmasta se on parempi, mutta puhtaasti kellolla mitattuna, niin olalta on parempi. Seuraavaksi testataan sitten sitä, että mitä jos me ei haettaisikaan sitä tuoretta uutta lipasta eka, vaan me dumpattaisikin sieltä se vanha lipas ensimmäisenä pois, niin kuinka paljon se hidastaa tuota lippaanvaihtoa. Kuten huomaatte, niin erohan nyt ei ole mitenkään massiivinen, eli nyt jos puhutaan siitä, että te haette tuoreen lippaan eka, tuotte sen vanhan lippaan viereen, duppaatte vanhan pellolle, syötätte uuden, lataatte ja ammutte, versus lippaanvaihto kun alkaa, niin dumppaatte vanhan pois, haette uuden, syötätte aseeseen ja lataatte, niin ero on joitain kymmenyksiä, niin ei se ole mitenkään merkittävä. Nämä on aika minimaalisia eroja, mutta niillä voi olla oikeasti väliäkin. Se on ihan, jokaisen pitää päättää itse, että onko sillä sitten väli vai ei. Mutta sitten kun puhutaan taas tästä, että
niin kun lähdetään hiomaan sitä oikeasti sitä nopeutta ja puhutaan tukikäsi versus asekäsi lataamisesta, niin voitaisiin itse asiassa nopeasti testata vielä se yksi tosi paljon väitelty asia myös, että onko sillä sitten väliä, että ladataanko me sitä ase tukikädellä alakautta vai yläkautta. Testata se. Sitten se kaikkein kuumin ja polttuvin puheenaihe. Tukikäsi vai asekäsi? Kumpi on nopeampi? Ja ennen kaikkea se, mikä mua kiinnostaa, on, että kumpi on varmempi? Jolloin katsotaan, että miten käy. Eli 25. Niin kuin huomaatte, ei se ihan oikeasti ole merkittävästi hitaampi. Eli se keskustelu, mikä nyt on vellonut, niin on se, että kumpi on nopeampi? Tukikädellä, asekädellä. Melkein sama. Se toinen iso ero, mikä tuossa on, niin on varmuus. Ja pakko myöntää tämmöiselle ihmiselle niin kuin minä, jolla vasen käsi on aivan umpityhmä, niin tuo oikealla kädellä tekeminen on varmempi. Vähemmän tulee niitä ongelmia, että ei se mennykään sinne silleen niin kuin piti. Vaan silloin tällöin niitä totta kai tulee, mutta pääasiassa niin asekädellä se onnistuu luontavammin. Mutta melkein on välttämätöntä, että se ase pidetään tällä tähtäyslinjalla, kun se manipulaatio tehdään. Monihan sanoo, että se on nimenomaan se etu, mutta me puhuttiin siitä jo aiemmin, minkä takia itse en ehkä ihan siihen usko. Mutta miksi sanon, että se tarvii tehdä tuolla tähtäyslinjalla, se, että jos me tuodaan tämä perä kainaloon, ja nyt me aletaan venksluomaan täältä asekädellä jotain liivistä, lipasta tai jopa vyöltä, mikä olisi helpompi, mutta vaikea silti, ja sitten me lähdetään tässä tekemään manipulaatiota, niin tähän ei ole minkäänlaista kontrollia, tämä on ihan tämmöistä pöliä. Kun taas tukikädellä, kun tehdään, meillä on hyvä kontrolli, meillä on pääsymään kamoihin, me pystytään vaihtamaan helposti asentoa, mitä ikinä. Siihen sen asen kontrollin näkökulmasta, kamoihin pääsyn näkökulmasta, niin tukikäsi on heittämällä parempi tapa kuin asekäsi. Pitää kuitenkin muistaa, että asiat, tilanteet muuttuu, maailma on kolmiulotteinen, jolloin jos te olette makuulla, niin se voi olla ihan eri tilanne. Jos te olette liikkeessä ajoneuvossa, niin se voi olla ihan eri tilanne. Eli nyt on niin kuin, nämä ei ole absoluuttisia asioita, kaikille näille on paikkansa, ja aivan paras olisi se, jos näitä reinaisi kaikkia. Eli esimerkiksi sen, että sä osaat vaihtaa tukikädellä, sä tarvittaessa osaat vaihtaa asekädellä, sä tarvittaessa osaat vaihtaa yhdellä kädellä. Sä tarvittaessa osaat vaihtaa liikkeestä, eri asennoista, eri ympäristöissä, eri varusteista, mikä ikinä se tilanne onkaan. Ja just vaikka tämä, että onko alakautta vai yläkautta parempi, niin ei sillä ole ajallista eroa. Sillä on oikeastaan niin kuin varmuuden näkökulmasta eroa, jolloin ne on molemmat osata hyvä. Molemmat hyvää osata. Sen takia, että jos joutuu vaihtamaan eri asentoihin ja tekee sitä hommaa myös eri tilanteissa. Toivottavasti tämä nyt jossain määrin ainakin selvensi näitä kysymyksiä siitä, että kumpi on parempi kuin toinen, tai mikä on parempi kuin toinen. Niin kuin huomattiin, niin kaikissa on eroja. Osa on parempia toiseen, osa on parempia toiseen. Ja tämä on myös tosi yksilöllistä, riippuen omista välityksistä tai varusteista, teidän aseista, teidän osaamistasosta ja kokemustaustasta, näin eteenpäin. Valitkaa se tyyli, joka sopii teille, ja sen sijaan, että siitä kiistellään internetissä, kumpi on parempi, niin vinkki vitonen, mitä jos sitä hommaa vaikka reenaisi senkin ajan, mitä siihen käyttää, siihen väittelyyn. Niin mikä ikinä se tekniikka onkaan, mitä päättää tehdä, niin todennäköisesti siitä tulee itselle silloin entistä parempi, kuin mitä se olisi ollut ennen sitä asian reenaamista. Toivottavasti tykkäsitte videosta, jos tykkäsitte, niin painakaa sitä peukusta sieltä alapuolelta. Jos olette eri mieltä, samaa mieltä, mitä ikinä mieltä, niin voitte heittää niitä sinne kommentteihin. Ja jos on teillä on tämmöisiä muita internetmyyttejä, joita te haluaisitte niin sanotusti testattavaksi ja ehkä sitä kautta myös jossain määrin rikottavaksi, niin heittäkää niitä myös sinne kommentteihin. Ja sitten ei muuta kuin mehän nähdään ensi kerralla.